Joni, tervetuloa seuraamaan tämmöistä videoanalyysiä. YouTubesta löytyy tämmönen video kuin Ken's Orb Original K1 UFO Close Up kautta Small Unknown Flying Object Close Up Orb UFO It is a Mystery video. Aika pitkä otsikko, eikö se ole? Sori, se nimi ei nyt näyttäisi. Tuossa näkyy nyt se nimi. Yes. Tää on nyt herättänyt aika paljon keskustelua ja mietitään sitä, että onko tämä feikki, onko tämä aito video, mitä tässä tapahtuu, mikä tämä lentävä objekti tässä videolla on ja niin edespäin. Ja mä postasin tästä artikkelin sivulle paranormaaliblogi.net. Sieltä löytyy, mä itse asiassa näytän vähän sitä juttua myös tässä, mutta katsotaan aluksi tämä video, sitten lähdetään vähän analysoimaan tätä tarkemmin, että mitä hitsiä tässä tapahtuu, jos tämä on feikattu, mitä tämä on pystytty feikkaamaan, onko tämä sitten aito vai ei ja niin edespäin. Eli käydään semmoinen analyysi, mitä mieltä minä itse tästä olen. Jokainen saisi itse päätellä omalta näkökannalta. Missä mennään? Video lähtee pyörimään. Okei, lähdetään sitten käymään vähän analyysiä läpi, mutta ekaksi mä luen tämän artikkelin tälle. Eli paranormaaliblogi.net sivustot löytyy. Postasin tosi elokuun 25. päivä sinne. Niin sai kuvattua ihmeellisen valopallon videolle otsikko. Videolla näkyy lentävä valolento. Aluksi se vaikuttaa kokonsa puolelta hyönteiseltä, mutta mitä lähempänä ja tarkemmin se näkyy, sitä selvemmäksi käy, että hyönteinen se ei ole. Kaunisti lentelevä valopallo on jotain ihan muuta. Onko tässä yksi sellainen, mitä vanha kansa kutsui keijuksi? Videon kuvannut henkilö on kommentoinut NRK-lentoa näin. Se näytti kuin kotelolta, joka leijaili ilmassa. Se on materiaalia, ei valoa. Se on valkoinen auringossa, vaikuttaa sileältä pinnalta. Leijaili ympärilläni ja sitten meni pois. Luulin, että kadotin sen sillä hetkellä, mutta se kuitenkin palasi hetkeksi taas lähelläni. Ja sitten sen taas se pinkaisi pois. Jännästi pikkuinen energialento pystyy lentelemään tosiaan ilman näkyviä siipiä. Vaikuttaa siltä, että se pystyy myös muuttamaan muotoa. Mä käyn tätä vähän tarkemmin läpi tuossa. Näitä hidastusversion tästä sitten on hyvä tulkita. Video on kuvattu kauniina päivänä New Jerseyssä elokuussa 2018. Tuossa hidastuksessa näkyy sitten paremmin, mitä energiaolennot muuttaa välillä muotoa, näyttää venymään välillä pidemmäksi ja niin edespäin. Hidastuksessa näkyy paremmin myös, mitä se hohtaa, säteilee valoa jotenkin erikoisella tavalla. Tämä oli tämä artikkeli, mitä mä tuohon artikkeliin kirjoitin, ja katsotaan, mikä tämä on. Tässä on nyt hidastettu versio tästä. Kuuluu. Tässä on vähän creepy äänet hidastuksena, muuten tai lintu, mikä laulaa, niin se kuulostaa hauskalta. Eli tässä näkyy aluksi vähän, että se näyttää vähän hyönteiseltä ehkä, mutta tarkemmin kattoon, niin ei ole mitään niinku, näetkö kun se välkky tossa? Tää on mun mielestä jännä kohta. Tai joko se, että se liikkuu semmoista nopeutta, että kamera ei pysty frameilta ottaa sitä, kautta se on jotenkin metafyysinen olento, että se vilkkuu tolleen tossa. Tolleen. Elikkä toi on eka erikoinen asia tolla videolla on se, että se vilkkuu tolleen jännästi. Joka vaikuttaa siltä, että se kamera ei pysty pikkaappaamaan sitä kautta se metafyysinen olento. Se vilkkuu in ja out niin kuin todellisuudesta. Ja se, että nyt kun me voidaan katsoa, on jotain, mitä me ei tunneta. Koska tossa ei ole mitään niin kuin moottoria, propellia, mikä pyörisi. Siinä ei ole mitään hyönteisen
ton kokoinen on yleensä hyönteinen, mutta se pitäisi olla joku siivet, millä se lentäisi. Ja sillä ei vaikuttaisi olevan mitään tämmöisiä. Joten me voidaan sulkea pois hyönteinen, me voidaan sulkea pois luonnolliset selitykset. Eli tässä vaiheessa jo vaikuttaa siltä, että kyseessä on jotain yliluonnollista. Yliluonnollinen on tyhmä sana, mä en itse asiassa käytä sitä enää. Puhutaan superluonnollisesta, eli ilmiö, mikä on harvinaisempi, mutta todellinen. Mä uskon, että meidän maailma on vähän laajempi, mitä me ymmärretään itse meidän aisteen ja meidän niin kuin, kokemuksin. On olemassa toisia tasoja ja niin edespäin. Ja joskus ne saattaa vuota tänne meidän rajatun todellisuuden planeetalle ja pikkuhiljaa tämä on avautumassa niihin toisiin dimensioihin, että me pystytään oikeasti kokemaan enemmän kuin tätä yhtä juttua vaan niin kuin. Okei, on unimaailma ja heräloiva maailma. Ne on ainoastaan ne kahta, mitä me koetaan. Meille heräloiva maailma on tosi sellainen niin kuin rajoitteellinen. Niin tässä voisi olla todiste siitä, että meillä on ruvennut liikkaamaan näitä juttuja, vuotamaan meidän todellisuuteen metafyysisiä olentoja, mitä jotkut pystyy kokemaan, ja se on hienoa, että niitä on pystytty sitten saamaan myös videolle, koska kaikki metafyysisiä juttuja ei saa videolle. Metafyysinen tarkoittaa sitten, se on niin kuin puoliksi tässä todellisuudessa, puoliksi ei, tai silleen niin kuin se ei välttämättä ole fyysinen, vaan se on niin kuin jotain energiaa niin sanotusti. Katsotaan sitä vähän eteenpäin, mitä se lentää tuossa. Ja mä näytän tässä vielä uudestaan, mutta tää nyt liikkuu sillä tavalla, että voisi miettiä, että jos olisi joku siima tai tuolla spekuloitiin kommentissa, että tää olisi jonkun siiman päässä. Ja siimalla ei, tässä videolla ei näy mitään todisteita. Se, että katsotaan tässä nyt ihan se lähikuva, se missä on kaikista lähiten, tässä näin esimerkiksi. Niin tässä ei näy mitään todisteta siimasta, ja jos auringossa, auringonvalossa olisi siimassa, niin siinä näkyisi semmoista välkettä tietyissä kulmissa, tietyissä kohdissa. Ja se liike mun mielestä tällä videolla on tosi vaikea toteuttaa siiman kanssa, vaikka jos joku onkin vapaa tai jotain, niin esimerkiksi katsotaan tää loppu, tää, miten se lähtee tuosta. Tässä niin kuin joku veikkasi, että se, on seit, että se olisi niin kuin seitissä, mutta kun sä liikuttelet seittiä tälleen näin, ja vaikka seitti on vahva materiaali, mutta se on niin ohutta, eli jos se olisi sentin paksu, niin se ei katkeisi millään, koska se on niin vahvaa. Mutta kun se on niinku alle millin paksua, niin se silti menee aika helposti. Jokainen voi kokea itse sormella, jos saatat seitin ja vedät sitä ilmassa, pistät siihen jonkun langanpätkän tai jotain, tai jonkun, vaikka tommosen, jonkun kotelon. Tämä muistuttaa jotain niinku hyönteisen kotelaa, mutta se hohtaa jotenkin valoa tai heijastaa sitä jotenkin mielenkiintoisesti. Ja jos sä lähdet siimalla vetelemään ja sun mieti, kuinka pitkä toi siima on tossa, koska tässä on jo, tossa näkyy jo niinku 10-20 senttiä, mutta sitten kun katsotaan tänne, täällä on jo niinku 40 senttiä reilusti, jos miettii tää alussa, kun se on niin kaukana, niin se näkee, että mitä pitempi se siima on ensinnäkin, sitä enemmän tuuli vaikuttaa siihen, ja täällä on tuulta, koska noin oksatkin heiluu yhdessä vaiheessa. Mitä pitempi se siima on, sitä vaikeampi sun on liikutella sitä, sitä helpommin se katkee, sitä enemmän se niin kuin heiluu tuulessa ja muuta. Ja toi tuntuu, että se keinuu jossain vaiheessa kyllä, että siitä voisi niin kuin ajatella, että siinä on siima, mutta se siima olisi mun mielestä mennyt kyllä katki tässä. Ja se pitäisi olla niin pitkä se siima, että ei siis siima ei menisi katki, mutta puhutaan sitä seitistä. Sori, mun menee sen sanat väliin sekaisin. Jos se seitti olisi, niin jos se olisi noin pitkä se seitti, niin se olisi niin kuin ainakin 50 senttiä, ehkä metrin kaksi pitkä. Katsotaan, missä me voitaisiin arvioida sitä, missä se oli niin kuin pisimmällä. Tässä ei näy sitä videoa ihan alkuun, missä se on täytyy katsoa täältä. Tässä on tämä ihan alku. Ja tässä näkyy parhaimmillaan, kun se lentää tuonne kauemmas. Että se siima, ensinnäkin sitä siimaa pitäisi olla tosi paljon, se etäisyys niin kuin kuvaajasta on aika kaukana jo, tässä se ei ole niin lähellä. Okei, tossa ehkä pystyisi vielä, se siima pitäisi olla siis niin kuin etusuunnassa ja sitten vielä niin kuin, siis etusuunnassa ja sitten vielä niin kuin alasuunnassa. Että se vaatisi niin siimaa esimerkiksi, tai seitti. Mutta mun mielestä seitti on tässä aika poissuljettu, koska se pitäisi olla niin kuin näin ja näin. Siis X ja Y, ja mä en voi näyttää tonne niin kuin. Siis ootas. Se liikkuu, se lentää tonne noin vähän kauemmas ja muuta. Ensinnäkin se ylöspäin näin ja sitten niinku kohti sitä kuvaajaa päin. Se pitäisi olla se siima tai
Siima tai seitti sitten sen kuvaajan takaa se pitäisi lähteä. Toivon kautta se kuvaaja itse liikuttaisi jotenkin kädellä, nostaisi samaan aikaan kuvaajassa, joka olisi todella vaikea toteuttaa. Tämä vaatisi mun mielestä, jos taisi feikattu jotenkin siimalla tai seitillä, niin se vaatisi kuvaajan lisäksi toisen henkilön, koska ensinnäkin nyt se lentää tonne ja kuvaaja ei näe sitä ja niin edespäin. Nyt se on noin kaukana. Näyttääks kuinka kaukana se on? Äsken se oli ihan lähellä, että se oli niin kuin sanotaan 10-20 sentin päässä, ja nyt se on niin kuin, tämä veikkaisi ainakin parin metrin etäisyydellä. Eli sitä siimaa tarvitsisi pari metriä tuohon suuntaan ja sitten niin kuin metri alaspäin. Et se pitäisi ainakin olla 3 metriä. Ja mä suljen itse toin seitin jo pois, koska sä et saa seittiä semmoisen kulmaan ilman, että se katkeisi. Ja näillä vauhdilla, kun sä vedät sitä, niin se seitti niin kuin lähtisi pois. Ja toi liike on tosi, tiiäks, näks toi ylös alas liikkeen, kuin smoothie se on toi. Niin se ei ole oikeasti, jos on, sulla on joku siima tai joku, niin sä et saa noin smoothisti sitä liikettä. Näetkö, miten se liikkuu joka suuntaan, niin mun mielestä se olisi tosi vaikea toteuttaa. Koska se antaa välillä se siima periksi, jos sä niin lasket sitä, niin se pitäisi antaa periksi ja sitten se pitäisi lopussa niin tysähtää silleen, tiedätkö sä? Ja tiedät, miten fysiikka toimii. Niin kuin. Mut se ei koskaan tee semmoista, niin kuin, fum, tiedätkö sä? Jos sä nostat sitä siimaa ja päästät irti, niin se sehän menee vähän löyhäksi, niin se pitäisi sille jännästi aina tösähtää siinä lopussa ja samalla nostaisi. Pitäisi olla kireempi heti siinä alussa ja tälleen. Toi ei tee semmoisia liikkeitä. Mun mielestä se siima on silloin pois suljettu. Nämä liikkeet on liian smootteja siihen. Ja menee tolleen. Ja se, sun pitäisi olla tosi jännä kalusto, että sen niin kuin siiman toteuttamisen joku onkivapa tai jotain. Ja pitäisi olla tosi korkealla ja pitkällä, että sä saisit toteutettua sen. Tässä lähikuvassa olisi vielä helppo toteuttaa, musta olisi kauemmas ei. Ja sitten se menee tonne kasvuston väliin. Se menee tonne kasvuston väliin, niin se siima ei oikein pysyisi tossa enää, kun se menee tuolla välissä. Ootas. Menikö se äsken tuolla välissä? Mun mielestä se meni tossa välissä jo. Katsotaan vielä. Kesän selvää. Nyt se on niinku tossa edessä. Ootas. Tuolla jossain välissä pyörii, vähän vaikea etäisyys. Mutta tuo nyt se on tuolla niinku noitten välissä. Ja nyt se on tossa. Tästä tuli se siimateoria jollain, tai toi seittiteoria, että se olisi nyt tähän jäänyt. Mutta mitä jos se, mun teoria on se, että kun se lentää tonne, niin se jää seittiin kiinni. No, se jää tolleen heiluun. Kautta se pystyy simuloimaan sitä heilusta, jos se liikkuu tälleen, jos se tykkää lentää tälleen. Mutta ehkä se jää johonkin seittiin kiinni. Tossa, tässä ei näy mitään seittiä. Se on jännä, näks tossa enää mitään niinku viivaa. Ei näe mitään semmoista. Tuohon pystyisi kuvittelemaan se, mutta jos katsoo pikseleistä, niin ei näy semmoista selvää. Ei näe mitään. Mitä lähemmäs mennään, ei näy siltikään. Siima on niinku ihan pois suljettu. Tässä pitäisi näkyä siima jo mun mielestä. Jos tää on joku 2 senttiä vaikka halkasia. Niin kyllä tosta näkyisi niinku siima selvästi. Ja plus se, että niinku, se on jännä, että se menee kyllä pyörii tossa. Näetkö mitä se liikkuu tuolla aika jännästi kyllä ylöspäin tossa. Ja sit se kun toi tulee tohon eteen, noin se haittaa, mutta sit toi lähtee, kattokaa miten se lähtee, kuin nopeasti se lähtee. Näks tuolla vauhdilla, jos sä vetäisit niinku seittiin, niin se olisi viimeistään katkenut. Se olisi kyllä katkenut tossa monessa kohtaa ja seitti, koska se olisi ollut liian pitkä ja seitti on liian löysää liikutteluun tommosella tavalla. Ja se liikaa tuulessa antaa periksi ja muuta. Ja joku itse asiassa ajatteli, että tässä olisi joku siima, että sen takia nämä lehdet heiluisi. Että se on vedetty siihen siimaan ja se siima ottaa niihin kiinni. Mutta mun mielestä ei, mun mielestä täällä tuulee ja se niinku selittää sen noitten lehtien heiluun. Noin alapuolellakin noin lehdet heiluu. Näyttää ne noin alapuolellakin heiluu, koska tuolla tuulee, tossa kuuluu, että tuulee. Sen takia ne lehdet heiluu. Näette kuinka nopeasti se lähtee. Toi ei todellakaan heilata yhtä nopeasti toi, niinku jos se ottaisi siima tuohon kiinni, toi heilataisi tosi samaa tahtia kuin tää. Kattokaa, se heiluu ihan. Se heiluu ennen ja jälkeen samaa tahtia koko ajan. Näet, se ei heilahtanut mihinkään tuossa lopussa. Eli mun mielestä toi siima ei pysty olemaan tuossa yläpuolella. Koska se on siellä näin. Lehti on tuossa yläpuolella edessä ensinnäkin. Okei, se voisi taittua sitten ympäri vähän näin, mutta sitten kun sä vedät sen näin, niin lehti pitäisi reagoida siihen. Mun mielestä se ei niinku. Se ei vain reagoi sille, miten se on toiminut. Vähän näytän nyt tää hidastusversio. Tää on kuvattu itse asiassa Motorola G5-sella. Ootas mikä se nimi nyt oli se kamera. Näytän teille sen
Mutta tässä on käsittääkseni, tämä on se, siinä on kaksoiskamera, joku onko tässä kaksoiskamera? Mä en tiedä, mun mielestä tässä piti olla kaksoiskamera, kun mä viimeksi katsoin. Tässä näkyy tämä kaksoiskamera nyt. Tää on joku liike, niin tämä pitäisi olla oikea kuva. Mä en tiedä, tässäkin lukee YG5, tässä on vain yksi. Voi olla, että ne on päivittänyt, kun tää on joku XT-malli. Okei, tästä on vähän eri versioita, mutta kuitenkin se on kuvattu täällä Motorola G5:llä. Ja katsotaan nyt tämä hidastusversio, koska tässä näkyy mielenkiintoisia ominaisuuksia. Ensinnäkin se vilkkuminen on mielenkiintoinen. Ja joka johtuu ehkä siitä framerateista, mikä siinä on liittyen siihen liikkumisnopeuteen, kun se liikkuu aika todella nopeasti, joka on mielenkiintoinen ja pitkiä matkoja tulee. Se, niin kuin se nopeus on niin aika mielenkiintoinen tuolle kohteelle. Ja tässä kun katsoo, niin näetkö minkä muotoinen se on? Se on vähän niin kuin semmoisen hyönteisen kotelon muotoinen. Mutta toi hohto on mun mielestä, se ei niinku viittaa hyönteisen kotelaan toi hohtaminen. Toi väri ei muutenkaan, mä en tiedä onks jollain jo hyönteisiä saattaa olla valkoisia koteloita kyllä. Siis se on mahdollista, en tiedä semmoista eläinlajia, en itse ole nähnyt, mutta mä uskon, että se on mahdollista, että on valkoisia. Mutta se jännä, että se, toi, miten se hohtaa tuossa valostolle, niin se ei niinku viittaa, se viittaa enemmän valo-objektiin mun mielestä. Niin kuin, se on, se hohtaa valoa jotenkin. Sen takia mä sanon sitä valo-olennoksi. Ja se on jännä, että on saatu tänne pieni valo, ja tossa vilkkukastolle jännästi. Se on jännä, että se menee tolleen. Ja se liike, kohta se, niinku, se venyy täällä kohta mielenkiintoisesti. Toskin näinkö se äsken, se venyy tolleen. Näet, vum, näetkö, näettekö toi? Vum, vum, näetkö se venyy tolleen? Ja toi, tota ei pystyis, tos pitäis olla sit jo kaksi siimaa niinku päissä, että se pystyis sit ton toteuttaa, se pitäis olla aikamoinen kalusta. Mä en niinku usko siihen. Mun mielestä se on niinku, siis se, että se lähtis toteuttaa tämmöstä, tässä on niin paljon juttuja, että se olisi niin vaikea toteuttaa. Et mä suljen pois sen niinku siimaa kautta, toskin se venyy. Niin mä suljen itse pois sen siima kautta seittiteorian, se ei vaan sovi näihin liikkeisiin mitä tässä näkyy ja toskin se vilkkuu, venyy, se on niinku mun mielestä metafyysinen objekti. Eli tässä jää niinku mun mielestä ainut selitys mikä täällä voi olla, mutta sekin niinku, että jos tää olisi video editoitu CGI, ensinnäkin tää on kuvattu kamerakännykällä, niin ainakin väitetään, mä kysyn tältä kuvaajalta missä on kuvannut, se kertoo millä puhelimessa on kuvannut ja sen kanavat löytyy muitakin videoita, voisin katsoa, että onko se samantyylisiä, että sieltä pystyisi verifioimaan sen. Ja se, että tämmöistä on tosi vaikea ensinnäkin missään 3D:ssä tehdä, sun pitäisi tehdä tähän, sanotaan, että tässä on semmoinen useamman kuukauden duuni toteuttaa tätä tuohon kuvattuun materiaaliin. Sä joudut frame oikeasti kolmio mittaamaan, missä kohde menisi ja tälleen, niin se ei oikein onnistu. Pitäisi olla ensinnäkin tosi ammattilainen, se ei niinku normityypit on. Niinku tässäkin pitäisi koko ajan tietää, että se pitäisi ymmärtää, missä ympäristö menee, mikä etäisyys on tuohon, millainen liike sitten tulee. Ja nämä kaikki, sit se vielä pyörii itsensä ympäri muuta. Mutta täällä esimerkiksi kun välillä zoomataan, välillä ollaan kauempana, välillä niinku muuta, niin se olisi tosi vaikea niinku toteuttaa, tiiäksä. Mutta toi on jännä toi vilkkuminen, mä en pysty sille keksiä oikein muuta kuin, että se on se olisi ainut, mikä voisi viitata videoerittiin, että siinä on vähän niinku mennyt pieleen. Että se on ollut vaikeampi toteuttaa, niin se on jotenkin tilkkunut, mutta se voi olla myös tuosta frameratista kiinni tai siitä, että se on metafyysinen objekti, joka vähän kikkailee tuolla. Ja mut mä en näe tässä mitään niinku selkeitä todisteita silleen, että olisi jotenkin tehty CGI:llä, eli tehty 3D-objekti, mikä olisi sitten frameiltä kohdennettu oikein ja muuta, koska yleensä semmoisissakin videoissa näkyy pieniä feikkejä, nyt kun kamera liikkuu, niin toi liikkuu silti tosi smoothisti ja hyvin, tuossa väli menee pois kuvasta myös, ja se tulee tuohon smoothisti, siinä on koko ajan se ympäristö. Välillä kun sä liikutat kameraa ja sä oot tehty, niin kun mä huomaan semmoisia videoja, kun on tehty CGI:llä oikeasti, niin mä oon kyllä nähnyt semmoisia, missä on niinku ufoja ja muita. Silloin kun kamera liikkuu, niin se tuppaa liikkuu vähän siinä kameran mukana, koska sitä joutuu aina backtrackkäämään normisti siinä ohjelmassa, ja se ei ole aina täydellistä. Niin tässä ei ole semmoista, että se just aina noiden liikkeiden mukana niinku jaggeroisi siinä mukana, niin sanotusti jagger, en mä tiedä mikä se termi on, mutta sille, että se niinku hinaisana vähän sille mukana.
tässä ei tule semmoista, niin kuin, tässä ei ole mitään, mikä antaisi niin kuin, todisteita mitään siinä, että olisi tehty tuota CGI:nä, joten mä sanon, että tämä ei ole tehty. Tässä ei ole mitään todisteita, että olisi tehty siimalla. Viitteitä voi olla ottaa siihen syystä keinumiseen, mutta se ei mun mielestä ole todiste siihen, koska se voi keinu muuta, vaan tässä ehkä se jäi johonkin siimaan tässä kohtaa mun mielestä. No, en ole sata varmaan. Kuitenkin se, mutta samaan aikaan se pyörii noin. Jos se olisi niinku siima, niin pystyisikö se pyöri akselinsa ympäri? Jos sulla on se, toi onkin vapa siinä, ja sulla on siima, se ei pystyisi pyörimään itsessä ympäri. Sä voisit tietty pyörittää, mutta sun pitäisi itse pyörittää ton puskan ympäri myös, sä saisit pyörissä se objekti, ja sit sun pitäisi olla, se siima pitäisi olla suorana. Tässä on viitteet, mitkä todistaa sen, että se ei ole siima, ja se ei ole toi hämäkiseitti. Ja se ei ole hyönteinen. Se ei ole normaali kotelo mun mielestä, koska se venyy välillä ja liikkuu jännästi ja se lentää. Niin tota, mun mielestä se ei ole normaali kotelo. Eli mun mielestä mä sanoin, että tää on metafyysinen objekti. Mä oon tästä 90% varma itse. Tää oli mun videoanalyysi tästä ja käytiin kaikki seikat läpi, mitä mä halusin käydä. Jos haluatte katsoa tää hiilastettu versio, normi versio, niin tää löytyy tosiaan paranormaaliblogi.net-sivustolla. Jos sä kuvat tuohon ihmisen valopuolella videolla, täällä on muitakin tota jänni juttu, ja täällä on muun muassa tämmönen testi, kun ihmiset opiskelee näkee ilman silmiä, eli kolmannella silmällä niin sanotusti pystyy aistimaan ympäristön niin jotenkin eri tavalla näkemään visuaalisesti. Tässäkin tää laittaa tämmöiset laput, ja sitten se laitetaan vielä side ja niin että se ei näe mitään, ja sitten ne pystyy mennä kaikki estäratoitumisiin silleen, että niin kuin ne näkisi. Se on mielenkiintoista. Täällä on vähän kaikenlaista tota juttua sitten. Ja jos haluatte juuri ton löytää, niin se löytyy nyt tältä etusivulta, johtuu missä vaiheessa katsottiin, jos tänne tulee uusi juttu, niin sitten täällä on toi, kattokaa, painakaa elokuun 2018, sieltä löytyy toi video, voitte katsoa sieltä. Ja tässä on mun uusin video, käykää tsekkaas, lohikärmen salattu historia. Toi löytyy uuden ajan median kanavalta myös, ja sitten tässä on myös tota vähän, siis löytyy Paranormal blogista myös. Ei mitään, tää oli tämmönen video, palataan tulevilla videolla, ja nauttikaa elämästä niin edespäin. Ei mitään, moro vespakuitta.